Siellä se Remu haukkuu karhua. Reko seisoo vieressä. Siinä se pötköttää ojan varressa. Siellä alkaa näkyhän nyt. Remu on näkäisen. Ensimmäisestä tippui, mutta parsin 2 kertaa. En ole vielä tohtinut mennä laskihan veriä, ootellaan vähän aikaa. Jos se säkäisee vielä siitä. Huhhuh. Vähän mennään käykki tärrää. Hyvin haukkuu. Ei uskoisi. On nuoreksi. Siellä poukuttaa. Me pitää tässä lähteä kohta kattelemaan sitä, että joku sitä uskaltaisi pistää.